lapset ja lapsukaiset. Pukki täällä tervehtii teitä kaikkia. Ollaanko valmiina kuuntelemaan satua? Emme me voi haudata häntä mustaan multaan. Ja he teettivät lasisen arkun ja laskivat tytön siihen. Ja kirjoittivat kultaisin kirjaimin kannelle hänen nimensä. Kanteen tuli teksti tyttö. Ja että hän oli kuninkaan tytär, prinsessa. Sitten he kantoivat arkun vuorelle ja yksi heistä vartioi sitä aina. Eläimet tulivat paikalle ja surivat tyttöä. Ensin tuli pöllö. Sitten tuli korppi. Ja viimeksi kyyhkynen. Tyttö lepäsi kauan aikaa arkussaan muuttumatta. Näytti aivan siltä, kun hän olisi vain nukkunut. Pukki taitaa nukahtaa. Hyvää yötä.